Heippati ralla. Se olisi Tupeke jo täällä ihan itse. Mä esittelisin teille Lada Jussin Volkan. Se on vuosimallia 88. Eli katsi 24-10. Vuosimallia 85 ja siitä modernisoitu versio 70-luvun Kats 24 mallista tää 88. Ja se on 2,445 litranen nelisylinterinen 98 heppanen tehokkaampi versio, mikä modernisoitu siitä alkuperäisestä, niin minäpä lähden kiertää tätä ja näyttää teille. Eli siinä on kone, pelti ja etupää. Tämä on aika päheen näköinen, kun katsoo. Hienot on kapsilakki jo. Tämä on aika päheä, kun katsoo. Näitä ei ihan joka päivänä näe. Ja tavaratilat on ihan älyttömän isot tämmöisessä. Kierretään tää vielä ympäri tästä. Niin näkee. Ja tosta vähän avataan oveeni. Hetki pieni. Ja se on lukossa, mennään kuskin puolelta. Tää on kyllä hieno laite, ei voi muuta sanoa. Tähän pitäisi kytkin meidän vaihtaa tähän ja ihmetellä sitä. Niin. Tää on kyllä upea laite. Tämmönen. Tämä on sisältä tulee Toyotan mittaristo mieleen, kun on tommoitteet tännin mittarikuvut. Sitten katsotaan. Tää on se lukossa. No, se on takapenkillä keskinojan kaikki säädöt. Tää toi siis homma. Ja sitten kuinka iso on tää perärontti. Tällä on tilaa, kun katsoo peräröntillä. Täällä on tunkkia aitoa venäläistä ja sinne mahtuu kyllä vaikka mitä, että on päheä laite ja sitten on lamppuu tossa ja ei voi muuta sanoa, että kyllä se vaan oikeesti on hauskan näköinen laite tää ja hauska käyntiääni siinä vielä on. Täällä vaan aurinko vähän paistaa sillä, että peilaa niin. Mutta minä laitan täältä perärontin kiinni. Ai niin, tärkeä juttu meinas olla. Siinä on meikäläisen Lada osia. Toinen alatukivarsi. Näin, niin saa Tsernobylin Teslaa sitten laitettua siitä. Mutta joku voi ymmärtää, kun näyttää tämän kyltin, että mitä siinä lukee. Meikäläinen ei sitä osaa lukea, kun on kyyrillisiä kirjaimia. Niin. Mutta seuraavaksi tämä siirtyy tuohon meille talliin. Ja otetaan se ylös ja ruvetaan purkaa ja vaihdetaan kytkiä paineasetelmättä. On siinä kyllä hienot. Hienot on näyt, ei muuta. Ja sitten toi keskimerkki, niin sehän on kuin Volvon merkki, että Volvo kopioinut ihan selvästi Volkasta. Mutta tää oli tämmönen video tässä meillä, niin me jatketaan tuonne tallin suuntaan. Hiipukin on samaa mieltä. Aha, sä menit jo. Tuuks sä iskään moikkaa? Tuu tän. Noi, siinä moikkaat iskään vähän. Joo, hyvä. Niin kiitos, että katsoit. No mikä hepulin sä nyt sait? Kato, Ali on tuolla. Tuolla, kato. Ei.
Huudappa sitä koira. No nyt se huomaa. Ali eli Nokkasori Immonen siellä. Siellä on meikäläisen Tsernobylin Tesla. Mä vielä sitä näytän, jos on uusia katselijoita. Niin tää on viime perjantaina leimattu tämä meikäläisen peli. Ja kipataan noin pois konepelit. No, ei tule. Hetki pieni väistöhiipu. Noin, siinä lukee Tsernobylin Tesla. Ja tää on ihan leimassa oleva laite. Ruma kuin mikä, mutta sopii meikäläisen imakoon. Ja takaikkunassa lukee Tsernobylin Tesla ja Tupekeijo. Eli noin. Niin minä kiitän, että katsoit tämän videon. Tää oli tämmönen pieni autoesittely. Me jatketaan tonne tallin puolelle. Tää homma. Ja käykää kattoo Alin kanava eli Nokkasori Immonen. Niin siellä on kaksi jokkisvideoa. Ottakaa se haltuun kanssa. Niin sinne tulee jokkisvideoita enemmän. Ei muuta kuin kiitoksia vielä kerran. Ja pitäkää itsestänne ja toistanne huolta. Moikka moi!